No niin. Jalo, halopeno. Aivan loistava päivä teille kaikille. Se on Puma Pro täällä uuden videon parissa. Tänään me mennään Alepaan, ostetaan pahoja suklaatäytteitä ja tehdään suklaa itse, joka on pahan makusta ja syödään sitä. Mennään Alepaan. No niin. Elikkä olemme täällä Alepassa. No sponsored patseri vaan. No niin. Joo, elikkä tässä on meidän suunnitelma. Me murennetaan nää palat. No ei vissa. Hei! Suklaat. Mikro. Kauan sitä pitää olla tää paitsi. Tää haisee vieläkin nää, kun me palutin. Sitten odotellaan, että noi sulaa. No niin! Ja täällä alkaa valmistua ihan hyvää mallia. Check it out! Pitää vielä hetkeksi kyllä mikroon laittaa. Niin pitääkin. Tää raajusta. Elikkä toinen tuote. Jalo halopenot. Vittu kädet perseessä. Viimeinen tuote. Mandariini. Elikkä nyt me lähdetään kokeilemaan, mitkä noista kolmesta ainesosasta on paras. Noniin, elikkä nyt me aiotaan täyttää näihin tuotteisiin tätä suklaat. Sitten näitä pitää vetää tänne, tälle näin. Tää on korkkaus montake, ei ollukkaan. Ai että tämmöstä. Haistetaan tästä yksi. Joo, hyvä on. Nämä on valmiita! Sitten viedään ulos. Vetä mä ulos. Siihen niin huono valaistus, mutta siihen ne menee hetkeksi jäätöi. Mandariini suklaa, eka suklaa. Tämä aloitetaan parhaimmasta. Hyvä. Tämä vaihtoi ihan normaalisti. Anna mä maistin pienemmällä. Mä vaan nää suklaa. Pidä kun ihdumaan. Raikas. Mun meni perään suolista vaan. Jöks. Siis tää raijuusto ei maistu tässä. Ei maistu. Mä oon vähän yllättynyt, että tää raijuusto ei maistu tässä. Mahtuu perseeseen. Road to flip. Huono on tästä suklaan määrästä jo. Hyvin maistu. Hyvin vittu. No shit, Sherlock. Jäädytetty jalapeno ja suklaat. No eikö vittu voi. No ei heikko tulisenkaan. Tää on ihan eri levelle kuin normi jalapeno. Tää tuntuu vittu tuliselta. Mitä tää tuntuu näin tuliselta? Ei muuta kuin ääntä kohti, juna tulee brrrr. Mitä vittua? Tää on niinku paskita paskita roskaa. Okei, Ollilla hyvä. No niin, se on siinä, moikka! Moro!